kyselypäivä. Niin on, Tuire. On ihanaa tuntea tuuli turkissa. Ai niinkö, Barbie? Minusta on ihanaa tuntea se kasvoin laa! Eiköhän ole aika tehdä vapaa pudotus supersilmukka! Nyt menoksi! Olet ykkönen, Kumulou! Totta! Sateenkaarikaupunki näyttää tänään todella kauniilta, Kumulou! Vau! Wow, ihan huikeaa! Eikö olisi mahtavaa, jos kaikki asukkaat voisivat ihastella näitä näkymiä? Siitä tulikin mieleeni. Minulla on työn alla erityinen yllätys Sateenkaarikaupungin asukkaille. Onko se jättiläiskalapuffikeksi? Voi kiitos, Tuire. Tosin jos söisin jättikalapuffikeksin yksin, tekisin maailmanennätyksen, eikä muille jäisi enää riittävästi. Joten et tainnut ajatella tätä loppuun asti. Itse asiassa tekeillä on jotain vieläkin parempaa. Se on edessäpäin. Mikä se on? Se on minun uusi huippuhuikea pallopaattini. Ai, nyt tajusin! Se on ilmassa leijuva vene! Jep, se kohoaa taivaalle. Rakennan sen, jotta kaikki muutkin näkisivät sateenkaarimaan niin kuin me näemme. Kun me lennämme Kumulon kyydissä. Minun pitää vain hoitaa vielä pari pikkujuttua. Palmi! No niin, Imppu. Tule nyt tänne Kumulon luokse. Hyvä. Juuri noin. No niin, Imppu. Vettä! Kumulou! Ihanaa, että olet taas oma itsesi. Olet entistä ehompi. Kiitos avustasi, Imppu. Zup, zip, zup, toiveet reppuun, hop! Tuire, Bartleby, katsokaa! Wow! Ei näytä turvalliselta! Aivan huippua! Mennään, Kumulou! Nyt meidän pitää olla nopeita. Matkaan, Kumulou! Taidan koettaa tuota! Älä ympärrä päätyttämä! Tosi hauskaa, mutta kädet alkavat väsyä. Mä tahdon tehdä noin isona! Okei, nyt voisi jo lopettaa. Me tulemme apuun! Vauhtia, Kumulou! Vauhtia! Hei, Mila! Hei, Rocky! Miten menee? Pysy mukana! Mila! Rocky! Teidän pitää irrottaa! Eikä! Ei hätää! Otamme kiinni! Okei, Tuire! Valmiina! 3, 2, 1! Nyt! Hyvä! Kiitos, Tuire. Se oli hauska ajelu. Eipä kestää! Mutta en olisi pystynyt tähän ilman Kumulon apua. Joo. Kiitos, Kumulou. Hurraa huuto pilvistä parhaimmalle! Hurraa! Kaikki hyvin! Kiitos paljon, Kumulou. Tule, Rocky. Harjoitellaan parkouria. Kiitos, Kumulou. Olit mahtava. Joo, hoidit homman hienosti. No niin, Tuire. Kaikki on taas kunnossa. Paitsi että pallopaatti on rikki. Pystytkö korjaamaan sen? Pystyn, kunhan saan vähän apua. Me liikumme kattinatin nopeudella, vai mitä? Ihan ensiksi tarvitsemme toiveapua. Hei, Kumulou!
Kiitos, Kumulou. Katsomme, että ehdit takaisin seuraavaan kyytiin mennessä. Toive puulle, kiitos. En olisi saanut päästää heitä sateenkaarelle. Voi harmistuksen harmaus, minulla on kauhea ikävä. Hetki, voisivatko he... Liian myöhäistä! Sateenkaari haihtui! Voi ei! Emme taida selvitä ehjin nahoon! Kisevät tamburiinit, pelastit meidät! Kaikista rakkaista pehmoisista asioista sinä olet paras! Kiitos, Kumulou. Tiesin, että sinun voi aina luottaa. Ja sinuun, Korokoro. Korokoro! Takaisin reppuun! Vihreys ja vehreys! Lillin Dallaja! Sateenkaari kuningas! Oli kauhea ikävä sinua. Olin huolissani, ystäväni. Anteeksi, että olin poissa niin kauan, mutta en voinut palata kotiin ilman upeaa aarretta sinulle. Fantastinen fuksia! Kasupilli! Mutta Lilli Dallaja, vaikka aartesi ovatkin upeita, ei ole kalliimpaa aaretta kuin tosi ystävä. Oi sateenkaari kuningas, älä muuta sano. Ja sain 2 uutta ystävää, jotka oikein halusivat lähteä etsimään minut. Anteeksi, että missä sitten loputon sateenkaaripäivän? No, ette ihan koko päivää. Ehditte loppuhuipennukseen. Punaisen hehkua sinitaivaalle! Upean näky meille kaikille! Tässä se tulee! Loputon sateenkaaripäivän paras kohta! Taivas täyttyköön valolla! Ystävääsi rutista kunnolla! Wow. Ota kiinni ja satuile! Olen kannoillasi, sateenkaari kuningas. Hyvät nimetit tunne. Oletpa sinä nopea, mutta pystytkö? Sateenkaari vauhtiin! Super vauhtia, Kumulo. Olipa erinomaista pilvikiitoa. Tuire teki isoimman työn, mutta kannustin häntä kuin mestari. Vai mitä kaikki? Vai mitä kaikki? Pitää paikkansa, Bartleby. En viivy toiveiden luolassa kauan. Palaan reilusti ennen piknikin loulasta. Me laitamme sen valmiiksi. Hauskaa toiveiden etsintää, kuningas. Heippa! On toiveiden luolassa toiveita vaan. Oi kuinka ne kasvaakaan. Meidän täytyy pysäyttää mössö. Okei, Chilli. Tule esiin. Tip, tap, tup. Mä valitsen sun. Herätys, Chilli. Toiveet toteuduu. No niin, Chilli. Valmistaudu jäätävän menon, Bartleby. Ha! Onneksi minulla on lapaset omasta takaa. Ai. Uskotko, että Chilli pystyy jäädyttämään kaiken tämän? Pakko yrittää. Alappa jäädyttää mössöä. Se toimii. Mössö lakkasi kasvamasta. Jatketaan. Zigzig!
supistui, mössö jäätyi. Ja seuraavaksi sateenkaarilinna. Valmiina, tähtää, jäädytään! Sinä onnistuit, Chilli. Loistavaa! Takaisin pakkaukseen. Tuire ja Bartleby, pelkäsin, etten pääse nipukka ja siemu kutsuillenne. Meillä oli hieman ongelmia sasuunimössön kanssa, majesteetti. Mutta pysäytimme sen leviämisen. Kun saamme sotkun siivottua, menemme nipukoille ja siemuille. Jee! Katsokaa! Ilma on mitä parhain. Aurinko lämmittää mukavasti. Mitä? Aurinkoko! Minulla on hieman ikävä tunne tästä, Tuire. Mitä? Ai ei! Olisi pitänyt jättää se mössönpala sasuunimössö saarelle. Anteeksi, Tuire. Mokasin pahasti. Tämä on minun syyni. Ei haittaa, Bartleby. Palautetaan tilanne ennalleen viimeisellä toiveellani. Twistaavalla twistitoiveella. Miten twistaus pysäyttää mössömassan? Twisti osaa vain twistata ja twistata. Ihan kuin olisimme nähneet pyörittelyä jossain. Missä se oli? Minä pyörittelin taikinasta rinkilöitä eilen. Ne olivat herkullisia, nam ja vau. Herkkua. Ja minä taas vääntelin ilmapalloista sinulle hiiren tänä aamuna. Se oli mahtava ilmapallohiiri. Niin kauan kuin se eli. Ja Mossorin maatilan mehustin. Siinä oli putki, joka väänteli mössöä ja teki siitä mehua. Hetkinen! Bartleby! Se oli! Vääntely ja kääntely tekee sasuunimössöstä sasuunimehua. Mössö häviää ja jäljelle jää vain mehua. Kuulostaa hyvältä. Jos joku pääsee mössöstä eroon, niin sinä, Tuire. Kiitos, sateenkaarikuningas. Valmiina, B? Aina. Paitsi kun koisaan. Mutta nyt en, joten joo. Minun pitää varoittaa kaikkia. Kumulo! Että sinulla on huono olo, Puhinavuori, mutta minun pitää huolehtia ystävistäni. Palaan pian auttamaan. Kovempaa, kovempaa! Yrittäkää pysyä perässä, kiitos. Sentään! Laava ajaa meitä takaa! Menen edeltä etsimään teille turvallisen paikan! Selvä! Me sitten vain juoksemme! Luola! Täydellistä! Urk ja Snik, menkää tuonne äkkiä! Taidetaan olla turvassa! Olette turvassa laavalta, mutta myös vähän sen ansassa! Olen hyvin pahoillani, mutta en voi kuljettaa teitä kaikkia Kumulolla! Tarvitsen toiveapua. Toiveapu on hyvä ajatus. Odotelkaa rauhassa. Mennään toivepuulle. Kumulo! Hei vaan, Puhinavuori. Minä täällä taas, Tuire. Ja tämä on ystäväni Bartleby. Olemme rauhan asialla. Huomaan, että sinua hermostuttaa. Sopiiko, että koetamme auttaa? Selvä. No, jos minua hermostuttaa, niin hengitän syvään näin. Kokeilepa. Helpottiko? Tuo kyljessäsi oleva tukki varmaan satuttaa. Ei huolta, se saadaan pois. Tuire, mutta miten se onnistuu? No, minulla on vielä yksi toive. Elasti. Enpä tiedä. Elasti ei vaikuta niin vahvalta, että saisi kiskottua tukkia. Olet oikeassa, joten pohditaan vähän. Okei. Puhina
vuori yrittää puhkaa tukkia irti kyljestään. Mutta joka yrityksellä se puhkuukin laeltaan laavaa. Ehkä elasti voisi peittää vuoren laen ja kun puhinavuori seuraavaksi puhkuu, niin tukki voisi irrota. Aivan! Nyt meillä on valmis suunnitelma. Se tuntuu hetken vähän kurjalta, mutta sitten se jo helpottaa. Olethan urhea ja luotat minuun. Jooko? Hyvä! On kolmannen toiveeni aika. Sip, sap, sup, mä valitsen sut! Herätys, Elasti! Toive toteuduu! Hei, Elasti! Tehdään näin. Venny niin, että peität koko puhinavuoren laen. Ja pidä tiukasti kiinni. Onnistuuko? Mahtavaa, Elasti. Veisitkö meidät vähän lähemmäs, Kumulou? Hyvä, Elasti! Puhinavuori, puhku nyt! Tällä kertaa tosi kovaa! Koeta kestää, Elasti! Pärjäätkö? Pidä kovasti kiinni! Puhinavuori, puhku vielä! Yritä oikein kovaa! Tuire! Ei tämä taida tepsiä! Puhku kovaa! Niin kovaa kuin voit! Tuire, juhlissa on pieni ongelma. Ai, tarkoitatko tuota jättimäistä kakkoa, joka mätkähti sienikylän päälle ja jonka herkkutahma kuorteessa kaikki synttärivierat ovat jumissa? Joo, ei tämä näin pitänyt mennä. On kurja pilata päiväsi, mutta taidan tarvita apuasi. Ei se mitään, B. Auttaminenhan on suosikki puuhaani. Hoi, Kumulou! Hei, Kumulou! Meillä on kakkupulma. Mennään sienikylään. Kakku on valtava ja näyttää herkulliselta. Pitäisikö vain syödä se pois? Se kävisi minulle. No, kuulostaa maukkaalta. Mutta siinä voi kestää. On kolmannen toiveeni aika. Sip, sap, sup, mä valitsen sut. Herätys, kakaraka! Toive toteuduu! Hei, kakaraka! Meillä on valtava kakkupulma. Sinua tarvitaan. Kakaraka! Valmiina, kakaraka? Kakaraka! Me pidämme sinulle peukkuja! No niin, kerron, koska aloitat. Valmiina. 3, 2, 1... Kakaraka! Synttärit! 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 Määränpää synttärit! Voi on omia Tuire! Voihan sateenkaari kissar viikset! Aivan! Mahtavaa! Olen ihan... Ikinä! Kumulou! Näetkö tuon sinisen sydämen? Sen, joka näyttää näin surulliselta. Jotta ei käy surkeasti, niin sitä pitää seurata. Palaamme pian ensiä. Menoksi, Kumulou! Ai surkeasti. Sehän sopii. No niin, pilvi. Nyt. Oh, siinä se menee. Suoraan kohti toivepuuta. Ei hätää, Tuire. Ehkä ilon sydän muuttaa suru sydämen taas iloisen pinkiksi. Tää
kaikki ilon sydämet ovat muuttuneet surusydämiksi. Pian kumulou, tuon surusydämen perään, ennen kuin se tekee kaikista synkeitä. Kiitos, Toivepuu. Harmi, kun olet vähän allapäin. Okei, B. Surullisten sydämien on pysyttävä täällä. On ensimmäisen toiveen aika. Chip, chap, chup. Mä valitsen sut. Herätyskuppi, toive toteudu. Hei, kuppi. Pystyt peittämään vaikka minkä. Nyt pitäisi asettua ihan koko toivepuun ympärille. Valmiina? Kuppi tulee! Woho! Hienoa! Hyvää työtä, kuppi! Pidä surusydämme täällä, niin me lähdemme ilahduttamaan muita. Tuire, emme saaneet joitain kiinni ja ne suuntaavat kaupunkiin! Ne on pysäytettävä. On toisen toiveen aika. Chip, chap, chup, mä valitsen sut. Herätys, Lurppo! Toive toteudu! Hei, Lurppo! Lurppo! Toivottavasti jaksat lurpsaista kaikki nuo sydämet. Nyt siivotaan tämä kylä. Tuolla on vielä yksi. Oho, hienosti lurpsittu, Lurppo. Kiitos avusta. Ei haittaa, Lurppo. Takaisin reppuun. Nyt pitää saada toivepuu ja kaikki muut synkistetyt taas ilahtumaan. Kuinka se tehdään? No, toivepuu synkistyy surusydämen laskeuduttua siihen. Ja se sydän synkistyi, kun Ynseä synkeä piteli sitä. Ynse on varmaankin ainoa, josta voi olla apua nyt. Palataanpa Märkäperän Rameelle. Tulemme nyt Ynseän puulle. Hetkinen! Onko tuo siis tosiaan? Sateenkaarikuningas. Tympeän harmaata päivää vain, Tuire. Hei, täällä olen minä yksinäni. Barlby, surusydämet ovat tehneet kaikista surumielisiä. Ja he ovat täällä, Märkäperän Rämeellä. Parasta siinä, että oli ainoa, joka ei pitänyt sydänystävän päivästä, oli se, että sai olla yksin. Tämä on kamalaa, mistä yleensä nautin. Nyt minulta on mennyt kamaluuskin pilalle. Odota, Ynseä! Oi, kumla! On vaikea valita oikeaa. Ne ovat samannäköisiä. Niin, kaikilla on sama viaton katse ja söpössä pyrstössä yksi pieni punainen sulka. Pieni punainen sulka? Joo, kuoriskutitki sellaisella nenääni. Vii, näin ainoastaan yhdellä punaisen sulan. Emma! Sen täytyy olla kuoris. Löysit sen, Vii! Kiinni sain! Olemme me huippuja! Kiitos, Tuire. Mutta mitä nyt? Tiput ovat vapaina taas. Tarvitaan jonkinlainen houkutin. Vaikka... iso maissin tähkä! Mitä? Sasuunimehupalloja! Tadaa! Iso kissimaissin tähkä! Joka on violetti. Ainakin siinä on helppo liikkua. Mulla olisi sinne tipat.
Totuttele sinä nyt siihen. Niin toinen toiveni voi auttaa värin kanssa. Tip tap tup, mä valitsen sun! Herätys, värjäri! Toive toteuduu! Hei, värjäri! Valepuvusta pitäisi saada keltainen, että se näyttäisi maissilta. Pystytkö auttamaan? Ahaa! Valmista! Nyt olet ihan jyvällä. Niin olenkin! Ei kun en tajua. Kiitos, värjäri. Kerätään tiput taas. Hei, tiputipu! Olisi jättimäinen maisin tähkä. Enkö ole tarpeeksi jyvä niille? Yritä olla maissimaisempi. Olla maissimaisempi, siis sitä mitään. Jaa, joo, tästä lähtee. On herkkumaissin tähkä. On mä maissinen. Jätkä, rimmasipa. Se auttoi. Turhankin hyvin. Pakoon! Tule vaimpi, takaisin saman aitaukseen. Juoksen, minkä tassuista pääsen. Vauhtia, Bi! Ehdit kyllä! Selviydyin! En selviytynyt! Bono, Bi! Voi, pikku kisotipu parkaani! Voi ei! Kumula! Äkkiä! Kiitos, Kumula! Mutta nyt kun menetin Bartlebyin, olen ainoa, joka ei ole pikku tipu. Wow! Griselda, palasit ennallisi? Tuire, mitä täällä tapahtuukin? Niin saan? Lätäkkö? Aivan! Kun tipu näki heijastuksensa lätäkössä, se palautui Griseldaksi. Kiitos toiveista, toivepuu. Muista varoa ikikuuraa. Takaisin juhlille, Kumulou. Täyttä vauhtia. Tuire, katsohan tuota. Voi ei! Nyt ikikuura leviää jo loputtomaan metsään. Kumulou, äkkiä, pysähdy tähän. Meidän pitää auttaa noita veijareita. Minä pidän kuuran kurissa. Haija! Wow! Ei, B. Liian vaarallista. Tehkää tilaa. On ensimmäisen toiveen aika. Tsip, tsap, tsup, mä valitsen sut. Auta meitä, Huputin. Toive toteudu. Huputin, peitä veijarit ja suojaa niitä kuuralta. Se on tosi kylmää. Onnistuuko? Toivottavasti tuo toimii. Jes! Toiveen voivat riittävät! Hyvin suojattu, Huputin! Brrrr! Jee! Yeah, siitä sait ikikuura! Hile! Ei! Pysy siinä! Jooko? Ei! Emme voi leikkiä kanssasi! Ei, älä koske siihen! Ei! Huputin, oletko kunnossa? Huputin taitaa yrittää rikkoa jään! Siitä vaan! Anna mennä! Jää murtuu! Kiitos, Huputin. Olet tosi rohkea. Voisitko vahtia veijareita, kun menemme hakemaan apua? Kiitos, Huputin. Meidän pitää pysäyttää kuuratuire. Ei hätää, B. Teemme sen. En tiedä miten, mutta onnistumme. Kiitos, Kumulou. Pidä varasi, Jooko. Pysyttele korkealla kuuran yläpuolella.
Humulo! Hienoa nähdä, kuinka kaikki auttavat, kun toivepuu saattaa olla vaarassa. Mennään palatsille, Humulo! Hetkinen, sanoiko hän, että toivepuu voi olla vaarassa? Se on mahdollista. Kuura on hidastunut, mutta ei pysähtynyt. Ja pieni jääkide riehuu edelleen jossain valtakunnassa. No niin kaikki, uusi suunnitelma. Lähdetään toivepuulle. Yeah! Lennämme siis rikkinäisestä portista jäätyneeseen maahan ilman yhtään toivetta. Lupaa minulle, että kaikki järjestyy. Kaikki sujuu paremmin kuin hyvin. Saat nähdä. Löydämme jääkuningattaren, nappaamme jääkiteen ja pelastamme juhlat. Sitten esitämme talvitoiveet toivepuulla. Siitä tulee ihmeellisin talvitoivejuhla koskaan. Lupaatko? Tassua päälle. Katso! Ikikuura vana! Hile on näköjään suunnannut salongista suoraan sateenkaarikaupunkiin. Vauhtia, Humulo. Kuningas odottaa meitä. Kiitos, Humulo. Jäämme pois tässä. Tänään on täydellinen lentelypäivä. Niin on, Tuire. On ihanaa tuntea tuuli turkissa. Ai niinkö, Bartleby? Minusta on ihanaa tuntea se kasvoin laulu! Eiköhän ole aika tehdä vapaa pudotus supersilmukka! Nyt menoksi! Olet ykkönen, Humulo! Totta! Sateenkaarikaupunki näyttää tänään todella kauniilta, Humulo. Vau! Ihan huikeaa! Eikö olisi mahtavaa, jos kaikki asukkaat voisivat ihastella näitä näkymiä? Siitä tulikin mieleeni. Minulla on työn alla erityinen yllätys sateenkaarikaupungin asukkaille. Onko se jättiläiskalapuffikeksi? Voi kiitos, Tuire. Tosin jos söisin jättikalapuffikeksin yksin, tekisin maailmanennätyksen, eikä muille jäisi enää riittävästi. Joten et tainnut ajatella tätä loppuun asti. Itse asiassa tekeillä on jotain vieläkin parempaa. Se on edessä päin. Mikä se on? Se on minun uusi huippuhuikea pallopaattini. Ai, nyt tajusin! Se on ilmassa leijuva vene! Jep, se kohoaa taivaalle. Rakennan sen, jotta kaikki muutkin näkisivät sateenkaarimaan niin kuin me näemme. Kun me lennämme Cumulon kyydissä. Minun pitää vain hoitaa vielä pari pikkujuttua. Palmi! No niin, Imppu. Tule nyt tänne Cumulon luokse. Hyvä. Juuri noin. No niin, Imppu. Vettä! Humulo! Ihanaa, että olet taas oma itsesi. Olet entistä ehompi. Kiitos avustasi, Imppu. Zup, zip, zup, toiveet reppuun, hop! Tere, Bartleby, katsokaa! Wow! Ei näytä turvalliselta! Aivan huippua! Mennään, Humulo! Nyt meidän pitää olla nopeita. Matkaan, Humulo! Taidan koettaa tuota! Älä ympärrä päätä, tämä on tosi hauskaa, mutta kädet alkavat väsyä. Mä tahdon tehdä noin isona! Okei, nyt voisi jo lopettaa. Me tulemme apuun! Vauhtia, Humulo! Vauhtia! Hei Mila! Hei Rocky! Miten menee? Hyvin, mutta tämä ajelu alkaa jo. No niin, Humulo! Pysy mukana!
olisi pystynyt tähän ilman Kumulon apua. Joo, kiitos Kumulon. Hurraa huuto pilvistä parhaimmalle. Hurraa! Kaikki hyvin! Kiitos paljon, Kumulon. Tule, Rocky, harjoitella parkouria. Kiitos, Kumulon. Olit mahtava. Joo, hoidit homman hienosti. No niin, Tuire, kaikki on taas kunnossa. Paitsi että pallopaatti on rikki. Pystytkö korjaamaan sen? Pystyn, kunhan saan vähän apua. Me liikumme kattinatin nopeudella, vai mitä? Ihan ensiksi tarvitsemme toiveapua. Hei, Kumulo! Kiitos, Kumulo. Katsomme, että ehdit takaisin seuraavaan kyytiin mennessä. Toivepuulle kiitos. En olisi saanut päästä heitä sateenkaarelle. Voi harmistuksen harmaus, minulla on kauhea ikävä. Hetki, voisivatko he... Liian myöhäistä! Sateenkaari haihtui! Voi ei! Emme taida selvitä ehjin nahoon! Kisevät tamburiinit, pelastit meidät! Kaikista rakkaista pehmoisista asioista sinä olet paras. Kiitos, Kumulo. Tiesin, että sinun voi aina luottaa. Ja sinuun, Korokoro. Korokoro! Takaisin reppuun. Vihreys ja vehreys! Lilli Dallaja! Sateenkaarikuningas! Oli kauhea ikävä sinua. Olin huolissani, ystäväni. Anteeksi, että olin poissa niin kauan, mutta en voinut palata kotiin ilman upeaa aarretta sinulle. Fantastinen fuksia! Kasupilli! Mutta Lilli Dallaja, vaikka aartesi ovatkin upeita, ei ole kalliimpaa aaretta kuin tosi ystävä. Oi sateenkaarikuningas, älä muuta sano. Ja sain 2 uutta ystävää, jotka oikein halusivat lähteä etsimään minut. Anteeksi, että missä sitten loputon sateenkaaripäivän? No, ette ihan koko päivää. Ehditte loppuhuipennukseen. Punaisen hehkua sinitaivaalle. Upea näky meille kaikille. Tässä se tulee. Loputon sateenkaaripäivän paras kohta. Taivas täyttyköön valolla. Ystäväsi rutista kunnolla. Wow. Ota kiinni ja satuile! Olen kannoillasi, sateenkaarikuningas. Ehtivät limetin tunne. Oletpa sinä nopea, mutta pystytkö? Sateenkaarivauhtiin! Supervauhtia, Kumulo! Nopeampaa! Olipa erinomaista pilvikiitoa. Tuire teki isoimman työn, mutta kannustin häntä kuin mestari. Vai mitä kaikki? Vai mitä kaikki? Pitää paikkansa, Bartleby. En viivy toiveiden luolassa kauan. Palaan reilusti ennen piknikin loulasta. Me laitamme sen valmiiksi. Hauskaa toiveiden etsintää, kuningas. Heippa! On toiveiden luolassa toiveita vaan. Oi kuinka ne kasvaakaan. Meidän täytyy pysäyttää mössö. Okei, Chilli. Tule esiin.
Tip tap tup, mä valitsen sun. Herätys, Chilli. Toive toteuduu. No niin, Chilli. Valmistaudu jäätävän menon, Bartleby. Ha! Onneksi minulla on lapaset omasta takaa. Ai. Uskotko, että Chilli pystyy jäädyttämään kaiken tämän? Pakko yrittää. Alappa jäädyttää mössöä. Se toimii. Mössö lakkasi kasvamasta. Jatketaan. Chilli onnistui. Mössö jäätyi. Ja seuraavaksi sateenkaarilinna. Valmiina. Tähtää. Jäädytään. Sinä onnistuit, Chilli. Loistavaa. Takaisin pakkaukseen. Juh. Terve, Tuire ja Bartleby. Pelkäsin, etten pääse nipukka ja siemu kutsuillenne. Meillä oli hieman ongelmia sasuunimössön kanssa, majesteetti. Mutta pysäytimme sen leviämisen. Kun saamme sotkun siivottua, menemme nipukoille ja siemuille. Jee! Katsokaa! Ilma on mitä parhain. Aurinko lämmittää mukavasti. Mitä? Aurinkoko! Minulla on hieman ikävä tunne tästä, Tuire. Mitä? Olisi pitänyt jättää se mössönpala sasuunimössö saarelle. Anteeksi, Tuire. Mokasin pahasti. Tämä on minun syyni. Ei haittaa, Bartleby. Palautetaan tilanne ennalleen viimeisellä toiveellani. Twistaavalla twistitoiveella. Miten twistaus pysäyttää mössömassan? Twisti osaa vain twistata ja twistata. Ihan kuin olisimme nähneet pyörittelyä jossain. Missä se oli? Minä pyörittelin taikinasta rinkilöitä eilen. Ne olivat herkullisia, nam ja vau. Herkkua. Ja minä taas vääntelin ilmapalloista sinulle hiiren tänä aamuna. Se oli mahtava ilmapallohiiri. Niin kauan kuin se eli. Ja Mossorin maatilan mehustin. Siinä oli putki, joka väänteli mössöä ja teki siitä mehua. Hetkinen! Bartleby! Se oli! Vääntely ja kääntely tekee sasuunimössöstä sasuunimehua. Mössö häviää ja jäljelle jää vain mehua. Kuulostaa hyvältä. Jos joku pääsee mössöstä eroon, niin sinä, Tuire. Kiitos, sateenkaarikuningas. Valmiina, B? Aina. Paitsi kun koisaan. Mutta nyt en, joten joo. Minun pitää varoittaa kaikkia. Kumulo! On kurjaa, että sinulla on huono olo, Puhinavuori, mutta minun pitää huolehtia ystävistäni. Palaan pian auttamaan. Kovempaa, kovempaa! Yrittäkää pysyä perässä, kiitos! Tulit sentään! Laava ajaa meitä takaa! Menen edeltä etsimään teille turvallisen paikan. Selvä! Me sitten vain juoksemme! Luola! Täydellistä! Urk ja Snik, menkää tuonne äkkiä! Taidetaan olla turvassa. Olette turvassa laavalta, mutta myös vähän sen ansassa. Olen hyvin pahoillani, mutta en voi kuljettaa teitä kaikkia Kumulolla. Tarvitsen toiveapua. Mhm, toiveapu on hyvä ajatus. Odotelkaa rauhassa. Mennään toivepuulle. Kumulo! Hei vaan, Puhinavuori. Minä
taas, Tuire. Ja tämä on ystäväni Barlby. Olemme rauhan asialla. Huomaan, että sinua hermostuttaa. Sopiiko, että koetamme auttaa? Selvä. No, jos minua hermostuttaa, niin hengitän syvään näin. Kokeilepa. Helpottiko? Tuo kyljessäsi oleva tukki varmaan satuttaa. Ei huolta, se saadaan pois. Tuire, mutta miten se onnistuu? No, minulla on vielä yksi toive. Elasti. Enpä tiedä. Elasti ei vaikuta niin vahvalta, että saisi kiskottua tukkia. Olet oikeassa, joten pohditaan vähän. Okei. Puhinavuori yrittää puhkaa tukkia irti kyljestään. Mutta joka yrityksellä se puhkuukin laeltaan laavaa. Ehkä elasti voisi peittää vuoren laen ja kun puhinavuori seuraavaksi puhkuu, niin tukki voisi irrota. Aivan! Nyt meillä on valmis suunnitelma. Se tuntuu hetken vähän kurjalta, mutta sitten se jo helpottaa. Olethan urhea ja luotat minuun. Jooko? Hyvä! On kolmannen toiveeni aika. Sip, sap, sup, mä valitsen sut! Herätys, Elasti! Toive toteuduu! Hei, Elasti! Tehdään näin. Venny niin, että peität koko puhinavuoren laen. Ja pidät tiukasti kiinni. Onnistuuko? Mahtavaa, Elasti! Veisitkö meidät vähän lähemmäs, Kumulou? Hyvä, Elasti! Puhinavuori, puhku nyt! Tällä kertaa tosi kovaa! Koeta kestää, Elasti! Pärjäätkö? Pidä kovasti kiinni! Puhinavuori, puhku vielä! Yritä oikein kovaa! Tuire! Ei tämä taida tepsiä! Puhku kovaa! Niin kovaa kuin voit! Hei, Tuire. Juhlissa on pieni ongelma. Ai, tarkoitatko tuota jättimäistä kakkoa, joka mätkähti Sienikylän päälle ja jonka herkkutahma kuorteessa kaikki synttärivierat ovat jumissa? Joo. Ei tämä näin pitänyt mennä. On kurja pilata päiväsi, mutta taidan tarvita apuasi. Ei se mitään, P. Auttaminenhan on suosikki puuhaani. Hoi, Kumulou! Hei, Kumulou! Meillä on kakkupulma. Mennään Sienikylään. Kakku on valtava ja näyttää herkulliselta. Pitäisikö vain syödä se pois? Se kävisi minulle. No, kuulostaa maukkaalta. Mutta siinä voi kestää. On kolmannen toiveeni aika. Sip, sap, sup, mä valitsen sut. Herätys, kakaraka! Toive toteuduu! Hei, kakaraka! Meillä on valtava kakkupulma. Sinua tarvitaan. Kakaraka! Valmiina, kakaraka? Kakaraka! Me pidämme sinulle peukkuja! No niin, kerron, koska aloitat. Valmiina. 3, 2, 1... Kakaraka! Synttärit! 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 Määränpää synttärit! Voi olla!
sen sydämen? Sen, joka näyttää näin surulliselta. Jotta ei käy surkeasti, niin sitä pitää seurata. Palaamme pian ensin ja menoksi kumuloon! Ai surkeasti, sehän sopii. No niin, pilvi. Nyt. Oh, siinä se menee. Suoraan kohti toivepuuta. Ei hätää, Tuire. Ehkä ilon sydän muuttaa suru sydämen taas iloisen pinkiksi. Tai ei. Voi ei! Nyt kaikki ilon sydämet ovat muuttuneet surusydämiksi. Pian kumulou! Tuon surusydämen perään, ennen kuin tekee kaikista synkeitä. Kiitos, toivepuu. Harmi, kun olet vähän allapäin. Okei, B. Surullisten sydämien on pysyttävä täällä. On ensimmäisen toiveen aika. Chip, chap, chup. Mä valitsen sut. Herätyskuppi. Toive toteudu. Hei, kuppi. Pystyt peittämään vaikka minkä. Nyt pitäisi asettua ihan koko toivepuun ympärille. Valmiina? Kuppi tulee! Wow! Hienoa! Hyvää työtä, kuppi! Pidä surusydämme täällä, niin me lähdemme ilahduttamaan muita. Tuire, emme saaneet joitain kiinni ja ne suuntaavat kaupunkiin! Ne on pysäytettävä. On toisen toiveen aika. Zip, zap, zup, mä valitsen sut. Herätys, Lurppo! Toive toteudu! Hei, Lurppo! Lurppo! Toivottavasti jaksat lurpsaista kaikki nuo sydämet. Nyt siivotaan tämä kylä. Tuolla on vielä yksi. Oho, hienosti lurpsittu, Lurppo. Kiitos avusta. Ei haittaa, Lurppo. Takaisin reppuun. Nyt pitää saada toivepuu ja kaikki muut synkistetyt taas ilahtumaan. Kuinka se tehdään? No, toivepuu synkistyy surusydämen laskeuduttua siihen. Ja se sydän synkistyi, kun Ynseä synkeä piteli sitä. Ynse on varmaankin ainoa, josta voi olla apua nyt. Palataanpa märkäperän rameelle. Tulemme nyt Ynseän puulle. Hetkinen! Onko tuo siis tosiaan... Sateenkaarikuningas. Tympeän harmaata päivää vain, Tuire. Hei, täällä olen minä yksinäni. Barlby, surusydämet ovat tehneet kaikista surumielisiä. Ja he ovat täällä, märkäperän rämeellä. Parasta siinä, että oli ainoa, joka ei pitänyt sydänystävän päivästä, oli se, että sai olla yksin. Tämä on kamalaa, mistä yleensä nautin. Nyt minulta on mennyt kamaluuskin pilalle. Odota, Ynseä! Ai kumla! On vaikea valita oikeaa. Ne ovat samannäköisiä. Niin, kaikilla on sama viaton katse ja söpössä pyrstössä yksi pieni punainen sulka. Pieni punainen sulka? Joo, kuoris kutitti sellaisella nenääni. Näin ainoastaan yhdellä punaisen sulan.
Sen täytyy olla kuoris. Löysi sen Kiinni sain. Olemme me huippuja. Kiitos, Tuire. Mutta mitä nyt? Tiput ovat vapaina taas. Tarvitaan jonkinlainen houkutin. Vaikka... iso maissin tähkä. Mitä? Sasuuni mehupalloja. Tadaa! Iso kissimaissin tähkä. Joka on violetti. Ainakin siinä on helppo liikkua. Mulla ei sinne tipaa. Totuttele sinä nyt siihen. Niin toinen toiveni voi auttaa värin kanssa. Tip tap tup, mä valitsen sun. Herätys farjari. Toive toteuduu. Hei farjari, valepuvusta pitäisi saada keltainen, että se näyttäisi maissilta. Pystytkö auttamaan? Ahaa. Valmista. Nyt olet ihan jyvällä. Niin olenkin. Ei kun en tajua. Kiitos, värjäri. Kerätään tiput taas. Hei, tiputipu. Olisi jättimäinen maissin tähkä. Enkö ole tarpeeksi jyvä niille? Yritä olla maissimaisempi. Olla maissimaisempi siis sitä mitään. Jaa, joo, tästä lähtee. On herkkumaissin tähkä. On mä maissinen. Jätkä. Rimmasipa. Se auttoi. Turhankin hyvin. Pakoon! Tule vaimpi! Takaisin saman aitaukseen! Juoksen, minkä tassuista pääsen! Vauhtia, Bi! Ehdit kyllä! Selviydyn! En selviytynyt! Moro, Bi! Voi, pikku kisotipu parkaani! Voi ei! Kumla! Äkkiä! Kiitos, Kumla. Mutta nyt kun menetin Bartlebyn, olen ainoa, joka ei ole pikku tipu. Wow! Griselda! Palasit ennallisi? Tuire, mitä täällä tapahtuukin? Niin saan? Lätäkkö! Aivan! Kun Tipu näki heijastuksensa lätäkössä, se palautui Griseldaksi. Kiitos toiveista, Toivepuu. Muista varoa ikikuuraa. Takaisin juhlille, Kumulou. Täyttä vauhtia. Tuire, katsohan tuota. Voi ei! Nyt ikikuura leviää jo loputtomaan metsään. Kumulou, äkkiä, pysähdy tähän. Meidän pitää auttaa noita veijareita. Minä pidän kuuran kurissa. Haija! Wow! Ei, B. Liian vaarallista. Tehkää tilaa. On ensimmäisen toiveen aika. Tsip, tsap, tsup, mä valitsen sut. Auta meitä, Huputin. Toive toteudu. Huputin, peitä veijarit ja suojaa niitä kuuralta. Se on tosi kylmää. Onnistuuko? Toivottavasti tuo toimii. Jes! Toiveen voivat riittävät. Hyvin suojattu, Huputin. Brrrr. Jee! Siitä sait ikikuura! Hille! Ei! Pysy siinä! Jooko? Ei! Emme voi leikkiä kanssasi! Ei! Älä koske siihen! Hu,
kannattaa yrittää rikkoa jään. Siitä vaan! Anna mennä! Jää murtuu! Kiitos, Huputin. Olet tosi rohkea. Voisitko vahtia veijareita, kun menemme hakemaan apua? Kiitos, Huputin. Meidän pitää pysäyttää kuuratuire. Ei hätää, Bee. Teemme sen. En tiedä miten, mutta onnistumme. Kiitos, Kumulou. Pidä varasi, Jouko. Pysyttele korkealla kuuran yläpuolella. Kumulou! Hienoa nähdä, kuinka kaikki auttavat, kun toivepuu saattaa olla vaarassa. Mennään palatsille, Kumulou! Hetkinen, sanoiko hän, että toivepuu voi olla vaarassa? Se on mahdollista. Kuura on hidastunut, mutta ei pysähtynyt. Ja pieni jääkide riehuu edelleen jossain valtakunnassa. No niin kaikki, uusi suunnitelma. Lähdetään toivepuulle! Yeah! Lennämme siis rikkinäisestä portista jäätyneeseen maahan ilman yhtään toivetta. Lupaa minulle, että kaikki järjestyy. Kaikki sujuu paremmin kuin hyvin. Saat nähdä. Löydämme jääkuningattaren, nappaamme jääkiteen ja pelastamme juhlat. Sitten esitämme talvitoiveet toivepuulla. Siitä tulee ihmeellisin talvitoivejuhla koskaan! Lupaatko? Tassua päälle! Katso! Ikikuura vana! Hile on näköjään suunnannut salongista suoraan sateenkaarikaupunkiin! Vauhtia, Kumulou! Kuningas odottaa meitä! Kiitos, Kumulou! Jäämme pois tässä!